Tuotantotilojen ja laitteiden puhdistukseen käytetään tarkoitukseen soveltuvia puhdistusvälineitä sekä puhdistus- ja desinfiointiaineita. Tilojen laitteiden ja välineiden aistivarainen tarkastus tehdään päivittäin. Vaikeasti puhdistettavien kohteiden puhtaana pitämiseen kiinnitetään erityistä huomiota. Puhdistusvälineet pestään käytön jälkeen. Puhtautta seurataan mikrobiologisilla näytteillä näytteenottosuunnitelman mukaan. Mikrobiologiset tutkimustulokset säilytetään ja mikäli aihetta ilmenee, puhdistusta ja desinfiointia tehostetaan. Siivous aloitetaan suihkuttamalla vedellä irtolika pois pöytätasoilta ja koneista. Sitten suihkutetaan vaahtopesuaine pinnoille. Annetaan vaahtopesuaineen vaikuttaa noin 10 minuuttia. Harjataan pinnat käyttötarkoitukseen sopivalla harjalla. Lattiat harjataan vain lattialle tarkoitetulla harjalla. Harja voidaan merkata punaisella. Omavalvontasuunnitelmassa on määritelty, että punainen harja on tarkoitettu vain lattian harjaamiseen. Vihreä ja sininen harja on tarkoitettu pöytäpintojen ja koneiden puhdistukseen. Huuhdellaan pinnat lämpimällä vedellä. Huuhtelun jälkeen kuivataan pöytälastalla pöytäpinnat pois irtovedestä. Sen jälkeen lattiat lastataan lattialastalla.